Kun mä pyydettiin tähän, niin mä lähistä ajattelin, että se mua kiinnosti, koska tässä on tämä lainsäädäntö osallisuuden tukena. Mä sanon sen verran tästä lainsäädäntöä ja tästä vähän juridisesta näkökulmasta, että mun tausta on, mä oon valtio-oppinut ja mä täällä teen nyt sitten monenlaista, mutta mä olin, meillä oli tämmöinen, mä olin tuossa Pentti Arajärven vetämässä, meillä oli tämmöinen nelivuotinen hanke, sosiaali- ja terveydenhuollon ulkopuolista tekijätyöryhmä, joka koostui lähinnä juristeista. Mä olin ainut, joka ei ollut juristi, ja jos oli myös monien niin kuin vammaispalvelujen erikoistuneen juristin kuluttajavirastosta ja kunnista ja sitten Marja Pajukoskista, Akesista ja niin edelleen, tai THL:stä. Me tuotettiin 4 tällaista raporttia. Yksi esimerkiksi tämä pääseekö asiakas oikeuksiinsa, tällainen, niin liittyy hyvin suoraan tähän. Siis tämän työryhmän tuloksena esitettiin myös ihan tämmöisiä lainsäädännöllisiä ehdotuksia erilaisista asioista, jotka liittyy tähän osallisuuteen. Sitten toisessa, mulla on itsellä tuossa yksi semmoinen perustuslakiuudistus ja sosiaalilaki. Siinä me tuossa pari vuotta sitten toimitettiin tämmöinen muuttuva sosiaalioikeuskirja, jossa on Pajukoski Marja ja Maija Sakslin ja Tuomas Kotkas ja Eeva Nykänen, me tehtiin. Ja se liittyy myös tähän aihepiiriin. Sitten mä nyt mainostan tässä, että millä lailla mä itteni joistain osin linkkaudun. Sitten mä olin tuossa vielä meidän akatemiaprojektihankkeessa, niin yksi juttu, mikä siellä tuotettiin, oli tämmöinen eriarvoisuuden rakenteet, jossa mä itse kirjoitin jutun tuommoisesta työttömän työnhakijan mahdottomasta mahdollisuudesta, jossa mä niin kuin mahdollisuusrakenteiden näkökulmasta käyn läpi. Ja sitten mä oon aika paljon tämän asian kanssa tekemisissä. Mä oon ollut tuolla yliopistolla tuon Tuorin Kalle vetämässä huippuyksikössä, joka käsittelee EU-oikeutta, mutta jossa myös tämä sosiaalioikeus on ollut aika keskeisessä sijassa, mutta nimenomaan tämän sosiaalisen valtiosäännön näkökulmasta ja tämä EUn merkitys tämän suomalaisen näiden teemojen kannalta on kyllä hyvin keskeinen kanssa. Mutta en mä nyt siitä sen enempää. Tämä on perustelu, että siis kun mä katson, kun osallisuutta lähestytään, niin se riippuu vähän, että mistä näkökulmasta ja vähän myös minkä tieteenalan näkökulmasta me osallisuudesta puhutaan. Et on aika eri asia, jos me puhutaan osallisuudesta yhteiskuntaan tai osallisuudesta yhteisöön tai osallisuudesta työmarkkinoihin tai niin edelleen. Ja mun oma lähtökohta on ennen kaikkea nyt tämä oikeuden näkökulma ja siinä paljolti myös perustuslain merkitys sitten tämmöisenä viimekätisenä osallisuuden ja oikeusturvan takeena. Mutta nyt tuntuu vain siltä, että tämä osallisuus käsitetään nykyhetken yhteiskuntapolitiikan, sosiaalipolitiikan, jota pitkälle hallitsee talouspoliittinen niin kuin argumentaatio, niin se nähdään hyvin pitkälle tämmöisenä osallisuudena työmarkkinoihin. Ja tavallaan totta kai tämä on klassinen vanha juttu, että työ on parasta oikeusturvaa, mutta tämä erityisesti linkkataan tämmöiseen kannustin- ja velvoitelinjaan, joka on siitä tulee hyvin kapea näkemys siitä, mitä osallisuus tarkoittaa. Siis mä nyt otan yhden. Nyt kun me vietetään, ketkä viettää, mä en vietä, mutta tätä Change Data tai tätä muutoksen päivää, että siis meidän pitäisi nyt kaikkien vakuuttaa, että olemme valmiita muuttumaan ja niin edelleen. Niin me ollaan tultu vähän tähän tilanteeseen, että tuossa oli, kun te jaoitte tämän hankkeen yhteydessä niin kuin otteita näistä osallisuuteen liittyvistä lainsäädännöstä, niin te täällä viittaatte myös sitten tähän erotteluun, joka on tehty ajatteluun niin kuin yhteiskuntakelpoinen ihminen versus ihmiskelpoinen yhteiskunta. Niin meillä on nyt kyllä siis mun mielestä menossa tämä idea, että
että siis pikemminkin kuin tämän linjausten mukaisesti olisi tarve niin kuin tämän, vaikka kaikista rakenteellisista muutosvaatimusta huolimatta, niin se on niin kuin aika paljon tämä painotus siinä, että ihmisen olisi nyt muututtava sen järjestelmän kaltaiseksi tai sopeuduttava siihen. Eli nimenomaan tämä ajatus tästä yhteiskuntakelpoisesta ihmisestä, tai oikeastaan melkein pikemminkin markkinakelpoisesta ihmisestä. Sen sijaan niin kuin se, että olisi tarkoitus, että voisi tätä järjestelmää muuttaa tai nimenomaan tällaista markkinatalousjärjestelmää muuttaa jotenkin ihmiskelpoisemmaksi, niin siitä se on kyllä aika kaukaa haettu. Ja siitä syystä tämä Change Day-vaatimus, että se tulee meille, niin se on vähän, joillekin se tulee niin kuin joka päivä se vaatimus, että sinun on muututtava ja sopeuduttava. Tämän erityisen hyvä esimerkki on, mitä yleensä Suomessa ja Euroopassa tapahtuu nyt monissa asioissa, 10, 15, 20 vuotta sen jälkeen, mitä Jenkeissä on tapahtunut, niin mennään vähän niin kuin perässä. Niin vuonna 1995 Bill Clintonin aikana se pantiin toimeen. Yli 50 vuotta voimassa ollut Social Security Act kumottiin. Ja sen tilalle tuli tämmöinen Personal Responsibility and Work Reconciliation Act, joka oli itse asiassa republikaania alun perin ehdottama, jonka seurauksena just tästä kannusti- ja velvoitelinjan viedään täysin läpi. Julkinen valta vetäytyy sosiaalisesta vastuustaan ja kirkolliset ja kolmannen sektorin ja muut järjestöt ottaa paljon suuremman vastuun. Uskonto työntyy entistä enemmän etualalle. Ja viime kädessä ihmisen itse on kannettava se vastuunsa. Tätä kutsutaan myös diversioksi, pois käännyttämiseksi. Kun tullaan, niin sitten se käännytetään aina jollekin tavalla. Minusta on aika paljon merkkejä Suomessa just tästä ihan samasta kehityskulusta, mitä nyt on käynnissä. Mutta perustuslain ja lainsäädäntö osallisuuden tukena, niin sen lähtökohdat on minusta paljon toisen tyyppiset. Meillähän perustuslaki tosiaan 95 tuli perustuslakiuudistus, ja tällaista vertailevaa perustuslaki konstituutiotutkimusta kun on tehty, niin sehän on kiinnostavaa, että kaikkein vahvimmin sosiaaliset perusoikeudet on kirjoitettu Brasilian ja monien Etelä-Amerikan maiden perustuslakiin. Ja ennen kaikkea enempi tämän roomalaisen oikeuden perinteeseen liittyen. Ja tätä ei pidä missään nimessä vähätellä. Semmoinen Ben Passat ja kumppaninsa kanssa on tehnyt tutkimuksia, jos ne on verrannut 68 maan konstituutio, kuinka pitkälle siellä ne sosiaalioikeudet, jotka on kirjoitettu perustuslakiin, niin kuinka paljon ne näkyy sitten käytännössä. Ja niillä on tämmöinen, no ekonomisti, jotka on kirjoittanut, ja sitten katsoo niin kuin nollahypoteesin, että onko niillä väliä, tai onko ne peräti niin kuin käänteisesti niin kuin riippuvaisia. No esimerkiksi Suomea, kun vertaa Pohjoismaihin, niin Norjassa perustuslaki on 1800-luvun alkupuolelta, Tanskassa se on kanssa niin kuin varsin pitkään ollut voimassa, ja Suomessahan ne on paljon voimakkaammin sosiaaliset perusoikeudet kirjoitettu perustuslaki, on sanovaa. Sanoin ennen kuin unohtuu, että kun sä vertaat Amerikkaa ja muuta, niin miten tuo Etelä-Amerikka ja muu maailmassa on paljon sitten tämä katolisuus, niin miten se heijastuu sitten tässä lainsäädännön, ja tämä katolisuushan on tuonut sitten paljon mukanaan tätä osallisuutta ynnä muuta, niin miten se tähän kommentoisi? No se on ilman muuta siinä mukana. Etelä-Amerikan tapauksessa, mutta nyt on ihan oma lukunsa, mutta siihen menemättä, niin siellä myös tällä vapautuksen teologialla on ollut hyvin suuri merkitys. Mutta se, että esimerkiksi Brasilian perustuslaki on kirjattu, se, että kun siellä on myös omaisuuden suoja, mutta myös tämmöinen, että varallisuudessa pitää, niille pitää olla sosiaalisesti hyödyllistä käyttöä, mikä on hyvin erikoinen kirjaus tämmöinen sosiaalisesta funktiosta. Mutta se, ketkä tämän sai sinne, oli nimenomaan
erityisesti maattomien liikkeen ja Via Campesinan ja näiden aloittama, se on maailman laajin yhteiskunnallinen tämmöinen sosiaalinen liike, jonka painostuksesta se on saanut sinne. Ja se ei suinkaan tarkoita, että se pätisi käytännössä. Mutta mun mielestä kun verrataan, niin pitäisi vähän niin kuin sellainen kontrafaktuaalisesti verrata, entäspäs jos sitä ei olisi kirjattu näitä erilaisia sosiaalisia oikeuksia perustuslakiin, niin mikä se tilanne sitten olisi? Ja se olisi varmasti hyvin paljon huonompi, mutta näiden maiden keskenään vertailu on niin kuin hyvin vaikeaa. Mutta joka tapauksessa niin Pohjoismaiden välillä esimerkiksi on suuria eroja, jolloin se, että ne on kirjattu lakiin, ei suinkaan tarkoita, että esimerkiksi Suomessa tilanne olisi parempi kuin Ruotsissa tai Norjassa. Koska viime kädessä on sitten kysymys näistä lakien sitovuudesta ja pätevyydestä. Tämä on nyt se oikeastaan se kohta, mistä mä haluan niin kuin aloittaa. Et siis pitää tehdä niin kuin mun mielestä ero, katsoa näitä vaiheittain. Ja se tarkoittaa sitä, että että siis mä oon jakanut, että lain oikeuttamisen vaihe on se, että kun yhteiskunnassa lakialoitteita pannaan liikkeelle ja esityksiä, kuinka pitkälle esimerkiksi tasa-arvoa koskevat kysymykset nostetaan ylipäänsä poliittiseen ja päiväjärjestykseen, viedään lainsäädäntötyön valmisteltaviksi, niin sehän riippuu niistä poliittisista voimasuhteista ja niistä näkemyksistä, mitkä sitten vallitsee. Sitten on itse lainsäädäntövaihe, jossa lakeja sitten kirjoitetaan, ja sehän taas sitten tietenkin riippuu eduskunnassa olevista voimasuhteista ja muista. Ja sitä seuraa sitten lain tulkintavaihe, joka se, että ne on lakiin kirjattu, niin minkä tasoisina ne on kirjattu, on tietenkin sitten, että onko ne vain oikeusperiaatteita vai oikeusnormeina tai miten sitovasti ne on kirjattu, niin se on monta kertaa myös tulkinnallinen kysymys. Ja toi viimeinen vaihe on sitten toi lain soveltamisvaihe, lain käyttö. Ja nyt tämä tilanne on se, että vaikka meillä nyt on kuinka hyviä kirjauksia lainsäädäntöön, niin meidän pitäisi kyllä nimenomaan myös selvittää sitä, kuinka niitä lakeja käytännössä sovelletaan. Ja siinä on monta kertaa, että kun mä oon nyt juristien kanssa ollut aika paljon yhteistyössä ja tekemistä, niin esimerkiksi Suomesta tämä on hyvin vähän tutkittu. Et siis monta kertaa juristien niin kuin mielenkiinto loppuu se oikeusnormien tulkintaan ja siihen oikeusdogmatiikkaan ja siihen kirjoittamiseen, mutta tämä on niin kuin monella tavalla niin kuin kysymys on monesta vaiheesta. No mä otan tässä nyt vaan nämä esiin, että perustuslain merkitys voisi olla ja pitäisi olla huomattavan paljon keskeisempi myös näitä tavallista lainsäädäntöä tulkittaessa ja sovellettaessa, että se antaa monia tämmöisiä niin kuin ohjelmallisen vaikutus, tarkoittaa, että sitä sosiaaliset perusoikeudet asettaa julkisen vallalle ja nimenomaan lainsääntäjälle niiden mukaisen poliittisen ja moraalisen velvoitteen. Mä en nyt mene näitä kaikkia läpi, koska se vie liikaa aikaa, mutta siis yksi esimerkki on tietenkin, että heikennyskieltovaikutusta, joka tulee oikeastaan ihmisoikeussopimuksesta, voisi paljon enempi käyttää. Sitten jos olisi niin kuin perustavan vaikutuksen tasoisesta lainsäädännöstä kysymys, niin siinä on pitkälle, niin pitäisi olla subjektiivisen oikeuden muotoon kirjattuja lakeja. Ja tuo kokonaisvaltaisen tulkinnan periaate taas on sellainen, että kun esimerkiksi tuo Pajukosken Marja on käynyt läpi työttömyysturvan muutoksenhakulautakunnalle tehtyjä niin kuin kanteluita, ja mä oon itsekin käyttänyt samaa aineistoa, niin niissä just tulee, niin kuin me ollaan tänä aamupäivänä kuultu, että monet asiat riippuu siitä tarpeen tilanteen harkinnasta, että minkälainen tilanne on kysymys, niin perustuslain ja tämän oikeusperiaatteiden hengissä olisi mahdollista käyttää hyväkseen tämmöistä kokonaisvaltaisen tulkinnan periaatetta. Mutta eipä sitä ole käytetty, kun esimerkiksi katsoo sitä muutoksenhakulautakunnan päätöksiä. Eli toisin sanoen, ottaa sen ihmisen kokonaistilanne huomioon. Se käydään läpi ikään kuin jonkun tämmöisen ideaalisen normin näkökulmasta. Ja monet näistä päätöksistä on niin kuin hyvin arkijärjen vastaisia. Mutta mä seuraan tätä neljää vaihetta. Mä tässä seuraavassa pyrin nyt vaan sitten tuomaan esiin niitä kysymyksiä. Mulla on tuossa taustalla
tämmöisenä ulottuvuuksena se, että pohjoismaisen hyvinvointivaltion tai pohjoismaisen yhteiskunnan niin kuin, keskeisiä ideoitahan on nimenomaan toi perusturvallisuus tai perusturvan takaaminen, tasa-arvon edistäminen, universalismi, julkinen vastuu, se tuolla keskellä sitten toi tasa-arvo osallisuutena solidaarisuuskysymys. Nämä on pitkälle niitä ulottuvuuksia, missä sitä on rakennettu. Siis se pitäisi heti kans korostaa, että pohjoismaisia hyvinvointivaltio ei ole rakennettu siis oikeuksien nimissä, vaan solidaarisuuden näkökulmasta. Tämä oikeuskeskustelu on tullut Suomeen vasta oikeastaan vahvemmin 90-luvulla. Tuomas Kotkassa sitä on selvittänyt ja tutkinut Suomessa. Mutta mä nyt nostan nopeasti esiin, että minkä tyyppisiä isoja kysymyksiä tähän liittyy, koska mun mielestä tässä on niin kuin erittäin hyvin tullut esiin aamupäivällä näitä ihan lakitekstejä ja uudistus sen kohteena olevia asioita. Mutta siellä on takana mun mielestä tällaisia isoja kysymyksiä tässä lain oikeuttamisen kohdalla. Miten ylipäänsä, niin kuin, mikä on meidän lain valmistelun laatu ja taso? Et miten lakeja sitten kirjoitetaan ja toimii, millä me viittaan, tämä lakimarkkinat alkaa olla, että Suomi on tietyssä kansainvälisessä kilpailussa jatkuvasti mukana. Ja entistä enemmän on se tilanne esimerkiksi verotuslainsäädännön kohdalla, joka on ihan olennainen tässä, että täällä on niin kuin erilaisia valtioita, joita kilpailee siitä, että ne tuottaa tietyn tyyppisiä lakeja houkutellakseen yrityksiä. Tässä meillä on nyt puhe tästä Portugalin, Niinistökin otti siihen kantaa, että Portugal sitten näitä rikkaita eläkeläisiä sinne kanssa houkuttelee. Niin tämähän on ihan jatkuvaa arkipäivää, että oikeastaan voisi sanoa, että näistä tietyistä oikeusnormeista on tullut vähän niin kuin tavaroita, joita kaupitellaan markkinoilla. Siitä on yksi hieno kirja, tämmöinen Law Market, joka tätä käy läpi. Mutta siis tämä on tässä yhteiskunnan tasolla on tapahtunut hurja kansainvälistymisen myötä, niin hurja muutos ja toi EU-lainsäädännön merkitys siinä. Sitten jos me mennään tuonne varsinaiseen lainsäädäntään, niin meillä on nyt tässä ollut, tämä on klassinen ja vanha keskustelu, tämä oikeuden materialistuminen tai se, että oikeusnormit ja tämmöinen pehmeä lainsäädäntö, varsinkin esimerkiksi sosiaalioikeuden alalla on lisääntynyt, jolloin puitelainsäädännön kohdalla se puitelainsäädäntö niin kuin lisääntyy ja sitten oikeusnormit ja laiksi kirjoitetut niin kuin tekstit alkaa olla entistä, tähän mä viitän, niin kuin ohjelmallisempia ja epätäsmällisempiä tulkinnalle alttiita ja et ne on niin kuin no enempi ohjelmatekstejä kuin lakitekstejä joissakin kohdassa. Tähän mä itse kiinnitin esimerkiksi tuossa sosiaalihuoltolain kohdalla huomioon, että siellä on joitain muotoiluja sellaisia, että ne on niin kuin juridisesti vaikea tulkita. No kolmas on sitten, jos me siirrytään tuonne lain tulkinnan tasolle, niin tässä tullaan tämä erittäin keskeinen kysymys on just siitä, että mitkä esimerkiksi sosiaalioikeudesta puhutaan, että mitkä normit ja säännöt siellä on kirjattu pelkästään oikeusperiaatteina ja mitkä on tiukammin sitovina oikeusnormeina. Ja loppujen lopuksi, niin kuin me nyt tiedetään, niin siellä on hyvin vähän sosiaalioikeudesta, jotka on kirjoitettu subjektiivisten oikeuksien muotoon. Ja suurin osa on itse asiassa tämmöistä oikeusperiaatteena. Mutta se, mitä mä nyt haluaisin vielä enemmän korostaa, on, joka tässä tulee olennaisesti esiin, että tuosta mä yhden jutun just kirjoitin, jos mä kävin ennen kaikkea noita oikeusasiamiehen toimistoon tulleita valituksia läpi, niin mikä merkitys on oikeus tosi seikoilla ja niiden suhteella oikeusnormit? Kuka on milloinkin tuollaisessa lain tulkinnan tilanteessa se, joka tuottaa ne oikeus tosiseikat, ne tosiseikat, joilla sitä tilannetta kuvataan, minkä pohjalta sitten
ne käännetään oikeusnormin läpi luettuna oikeusnormiksi ja katsotaan, mikä siihen sopii. Ja tässä on esimerkiksi nyt suuria muutoksia tapahtumassa. Kaikki nämä tämmöiset moniammatilliset tiimit ja erilaiset mittaristot, jos tuolla oli tässä nuorison kohdalla esimerkiksi kuntoutukseen, erilaiset kuntoutusmittarit. Yksi esimerkki, mitä mä itse kävin läpi ja mikä tuli silmiin, oli tämmöinen RAVA-indeksi, joka oli käytössä tässä vanhuspalvelujen kohdalla, joissa niin kun, siellä on tämmöinen pari, joka sen arvioi, mutta sitten jos mennään tähän moniammatillisempaan niin kuin ryhmään, niin ne saattaa olla hyvin ristiriidassa ne arviot, mitkä siitä esitetään. Ja se on monta kertaa, se ei ole se lakiteksti se tärkein kohta, vaan se, mitkä on ne tosi seikat, mitkä tuodaan niin kuin esiin. Ja tässähän tullaan sitten ihan ammatillisiin mittelöihin, joissa tuodaan myös koko ajan myös tämä resurssi niin kuin raja vastaan. Ja siitä seuraa sitten, että jos me mennään tuonne lain soveltamiseen ja otetaan nämä lainkäytön kollisiot niin kuin vastaan, niin valtio-kuntasuhde on hyvin problemaattinen Suomessa monessakin mielessä. Ne on kunnat usein, jotka tätä sosiaalilainsäädäntöä laittaa käytäntöön. Siinä on esimerkiksi jopa perustuslain tasolla, joka on nyt tullut vaikka tuossa sote-uudistuksessa hyvin esiin, niin kunnallisen itsehallinnon ja joidenkin muiden perustuslain kirjausten välillä jatkuvaa jännitettä. Ja viime kädessä kunnillahan on erittäin pitkälle menemä määräämisvalta sen suhteen, että mikä on niiden velvoitteet. Esimerkiksi kunnalle ei ole ehdoton velvollisuus myöntää määrärahasidonnaista palveluita ja etuutta edes silloin, kun tarve on ilmeinen ja määrärahoja olisi vielä käyttämättä. Tässä on korkeimman hallinto-oikeuden päätös 7. helmikuuta 2002. Tässä on myös sitten se tilanne, että jos tekee niinku valituksen oikeusasiamiehelle, niin oikeusasiamies voi ottaa periaatteellisen kannan, mutta ei voi siihen tasokysymykseen ottaa kantaa, mikä on se riittävyys. Ja mun mielestä tässä on nyt jatkuvasti tämä harkinnanvara ja tämän tarpeenmukaisuuden harkintaväli lisääntymässä ja kasvamassa. Se on, mä ymmärrän sen, että tietenkin silloin jo varsinkin, kun jos on tämmöinen niin kuin tämmöinen resursseja kaventama ja niin kuin taloutta tasapainottava linjaus, mikä menee, niin sehän viime kädessä juuri se on se, joka näkyy sitten pitkälle näissä ihan viranomaispäätöksissä, koska viranomaisten asema on kyllä todella hankala. Se mulla yhtään käy kateeksi niitä tilanteissa, jos joutuu semmoiseen puun ja kuoren väliin. Mutta siinä on just sitten, että se myös se lain tulkinta elää ihan näiden tosiseikkojen tulkinnan kautta. Ja sitten jos laki on sen verran joustavasti kirjoitettu, niin se antaa kyllä perää hyvin niin kuin pitkälle, mitä on siinä tapahtumassa. No, mä nyt eilen tein tämmöisiä kaavioita, mutta siis mun mielestä se viimeisessä, jos me puhutaan, niin kun mä halusin korostaa tätä tasa-arvo-osallisuutena, että se on niin kun mun näkökulma ja se on nimenomaan tämmöisen pohjoismaisen yhteiskunnan niin kun näkökulma, jossa se tavallaan osallisuus yhteiskuntaa ja yhteiskunnalliseen elämään, niin oikeastaan se osallisuus siihen yhteiseen on se ratkaiseva kriteeri. Ja toi tasa-arvokysymys nousee sitten tämän lainsäädännön tai oikeastaan oikeusjärjestyksen tässä jokaisessa ulottuvuudessa esiin. Mä oon nyt tämän oman sillä lailla. Kun mä oon politiikan teoreetikko alun perin, mä oon ollut tuolla Jyväskylässä politiikan tutkimuksen proffana, niin meillä oli se retoriikka ja tämmöinen käsitehistoria siellä hyvin vahvassa asemassa. Niin mä nyt otin tämän retoriikan näkökulmasta, että meillä on nyt mun mielestä menossa semmoinen tietyn tyyppinen argumentaatio, joka on tämän kannustinvelvoitelinjan, tämän tyyppisen talouspoliittisen leikkauslinjan
taustalla hyvin pitkälle, mitä me kuullaan päivittäin. Ja siinä käytetään tämmöisiä tiettyjä, ihan yksinkertaisia tämmöisiä retorisia niin kuin figuureja, kielikuvia, joista ensimmäinen on se, että tämä klassinen, että yksityinen paha muuttuu julkiseksi hyväksi. Että se ajatus, että kun ihmiset ajaa omaa etuaan, niin se yhteisvaikutuksesta kääntyy sitten julkiseksi hyväksi. Ja samantyyppisesti niin kuin ajatellaan, että tuon asyndeton troopin mukaan, että jokainen saa ansionsa mukaan jokaisella, että tavallaan markkinat kyllä osoittaa jokaiselle hänelle kuuluvan paikkansa. Ja niin edelleen, että meillä on oksymoroni on se, että sosiaalivaltio on pelastettava sosiaalimenoja leikkaamalla, joka on tällainen niin kuin tyypillinen oksymoroni. Ja joku tämmöinen synekdoke on taas, että siis kansantalous toimii ikään kuin kotitalous. Tämmöinen, että se osa laitetaan sen kokonaisuuden niin kuin kuvaksi. Mutta mulla on tuossa vielä olisi noita... Mä olisin sitä halunnut niin kuin korostaa, että mun mielestä me ollaan joka tapauksessa sen edessä, että tätä hyvinvointivaltiota on jollain lailla uudelleen niin kuin jäsennettävä ja uudelleen rakennettava, uudelleen muodostettava. Ja ehkä siinä se siirtymä pitäisi olla jotenkin tästä julkisesta yhteiseen. Mutta mä otan tässä lopuksi, kun te olette jakanut näitä osallisuuteen liittyvää lainsäädäntöä, ja näitä esimerkkejä, joita sieltä totta kai lainsäädännöstä ja sosiaalilainsäädännöstä löytyy koko joukko niin kuin erittäin kauniisti kirjailtuja asioita, jotka lisää osallisuutta. Se on vähän sama, meillä on niin kuin, että terveyserojen kaventaminen on ollut varmaan 20-30 vuotta niin kuin jokaisessa ohjelmassa, ja siitä huolimatta ne nyt on vaan lisääntynyt. Siinä noin valtio-oppinana voi kysyä, että mitä tässä on tehty, kun näin on päässyt käymään. Mutta jos me ajatellaan näitä, mitä täällä on otettu esiin, esimerkiksi niin kun kuntalain mukaan, totta kai se kuntalain 22 momentin mukaan osallistumista ja vaikuttamista voidaan esittää monella hyvillä todella niin kun esimerkeillä keskustelu- ja kuulemistilaisuuksista alkaen osallistuminen, mutta se käytännössä se on sitten aivan eri asia, mitä kunnissa on tälle keskustelulle ja osallistumiselle. Siellä on hyviä seikkoja, mutta esimerkiksi kunnallislain uudistaminen, joka on mahdollistanut toisin kuin esimerkiksi Ruotsissa sen, että päätöksenteko siirretään joko konsernimaisesti muualle sivuelimelle tai sitten sitä siirretään ylöspäin niin, että siinä tulee vähän semmoinen napoleonilainen pyramidi, niin se lopputulos on jotain ihan muuta. Mutta sitten jos täällä on tämmöisiä, esimerkiksi nyt näistä yksilön velvollisuudesta on tuo perustuslain 90 pykälän kohta, mutta tästä kuntouttavasta työtoiminnasta, mistä me ollaan paljon niin kuin puhuttu, niin kyllä tässä mun mielestä se yksi kysymys keskeinen, mitä näyttäisi olevan tapahtumassa, on se, että onko TEMmi vetäytymässä tältä osin ja siten, että kunnille siirretään kunnille ja tämä tavallaan niin kuin irrotetaan työmarkkinoista niin, että näistä pitkäaikaistyöttömistä tulee vähän niin kuin näistä muista työnhakijoista erillinen ryhmä. Et siis tämä on mun mielestä sellainen kysymys nyt siinä, että mikä, totta kai tässä on nyt tämä yhteistoimintakorostus, joka on hyvä, mutta toisaalta, jos sitten on tämä nuoriso, jos ottaa tämän nuorisotakuun esimerkiksi, joka on tuolla toisen, niin siinä tullaan nyt taas sitten kysymykseen, että nuorisotakuun rahat viedään alas, mutta sitten me introdusoidaan tämmöinen ohjaamotoiminta, että mitä se nyt sitten pitää sisällään. No tuohon palkkatukeen mä jo aikaisemmin niin kuin viittasin, mutta viime kädessä mä nyt vedän sen yhteen, niin mikä musta tuntuu tämmöisenä isona kuviona, mikä on menossa, on tämmöinen tietynlainen prekarisaatio. Ja se, että ajatus siitä, että jotta Suomi pärjäisi kansainvälisessä kilpailukyvyssä ja nämä yksikkötyökustannukset pitäisi saada alas, niin se tulee tarkoittamaan sitä, että me ollaan vähän niin kuin luomassa tämmöistä työssä käyvien köyhien luokkaa.
No niin, mutta kiitos. Ja Anna-Mari tulee mukaan tähän Iisalmen erikoistutkija, joka on pistänyt tätä seminaaria kasaan. Että mites Hanna, halusitko, oliko sulla kommenttia? No niin, että kiitoksia Sakari ja katsotaan, jatketaan. No niin, ole hyvä Hanna. Virkamiehen velvollisuuteen kuuluu se, että otetaan sitten nämä eri näkökulmat valmistelussa huomioon, eli myös sitten skenaariot siitä, että jos tietyllä tavalla tehdään, niin se voi aiheuttaa tällaisia ja tällaisia heijastevaikutuksia ja muuta, ja tämän tyyppistä valmistelua on mun 3,5-vuotisen ministeriöhistorian aikana tehty. Poliittinen päätös on sitten se, että otetaanko ne huomioon vai ei, mutta en tunnistanut tästä sitä, että TEM olisi vetäytymässä ja prekarisoimassa työttömiä tai siirtämässä pitkäaikaistyöttömät jonnekin kunnan vastuulle. Me ollaan oltu siinä teostyöryhmässä hyvin vahvasti mukana ja sen lain edistämisessä näkyy sitten, on myös sitten semmoista selkeästi STM-TEM-yhteistyötä, jolla mä ainakin uskon, että me saadaan eteenpäin vietyä sitten näitä asioita myös tasa-arvon näkökulmasta. Joo, toi on vähän semmoinen kysymys, jos mä ajattelin jo aikaisemmin, niin kuin, että mihin nyt nämä työvoimapoliittiset määrärahat kohdistuu, niin nehän on nimenomaan pääasiallisesti kohdistunut 4 kuukautta tai alle olleiden henkilöiden. Siis, mun mielestä tämä, mistä mä olen huolissaan, on, että tämä on semmoinen systemaattinen niin kuin erottelu, jossa jatkuvasti käydään tämmöistä luokittelua ja siis vähän tällä idealla, minkä mä sanoin, joka on se, että työmarkkinat kyllä sitten, kun ne toimii, osoittaa jokaiselle ikään kuin oman paikkansa. Eli ihmiset ikään kuin saa ansionsa mukaan, missä he sattuvatkaan itsensä löytämään. Mun mielestä tämän tyyppinen argumentti, niin se on vähän samanlainen kuin tämä sosiaalisen pääoman argumentti, että jos joku menestyy erittäin hyvin, keinolla millä hyvänsä, niin se voi onnitella itseensä ja sosiaalisia taitojaan ja sillanrakennus- ja verkottumistaitojaan siitä menestyksestä. Oli sitten kyse syystä tai toisesta, miten tämä menestys on niinku hankittu. Niin mä vaan tätä niinku tässä peräänkuulutan, että työttömät jakaantuu eri ryhmiin ja työttömien ryhmät, jopa pitkäaikaistyöttömät niin kuin jakaantuu sitten keskenään ja siitä aina siirretään niin kuin seuraavaan portaaseen ja sitten niin kuin samalla aina vetäytyy ja viime kädessä tuntuu siltä, että nämä kaikkein vaikeimmassa asemassa olevat, joista niin kuin tavallaan on jo pesty kädet pois, niin sitten ne siirretään ehkä diakonin palveluiden tai jossa sitten kilpailu. Mä oon itse istunut tuolla diakonin palveluiden johtokunnasta, tosin en enää, mutta katsonut tätä kilpailutusjuttua, jossa on aina tavallaan sit jonkin tyyppiselle niin kuin myös yritystoiminnalle tilaa. Mutta sitten on riisuttuja, erittäin riisuttuja malleja, mitä siinä tapahtuu. Tämä tietenkin, mä ymmärrän, mun mielestä virkamiesten asema on tässä todella pirullinen. Koska jos siinä tulee nämä budjettirajoitteet ja siinä tulee niin kuin resurssirajoitteet ja jostain se pitää tehdä. Mun pointti on nyt vaan erityisesti siinä, että tästä osallisuuden näkökulmasta, niin kyllä mä kantaisin erityistä huolta näistä kaikkein vaikeimmissa asemassa.
Tämä ei ole missään nimessä suomalainen ongelma. Siis siitä voi olla seurauksena se, mitä ranskalaiset sosiologit ja yhteiskuntapoliitikot Robert Castell ja muiden johdon on ruvennut kutsumaan disaffiliaatioksi, joka tarkoittaa, että alkaa olla entistä enempi ihmisiä, jotka ihan henkilökohtaisella päätöksellä ei halua enää olla missään tekemisissä. Niin kuin tämän niin kutsutun, ei halua olla minkäänlainen osallinen siihen järjestelmään. Kiitos, joka... Sakari. No niin, mä luulen, että tästä hyvästä, että me voitaisiin jatkaa varmasti tätä hyvää keskustelua sitten siinä meidän paneelin yhteydessä. Ja itse asiassa jo seuraava elokuva jatkaa keskustelua, no niin. Sen takia mä halusin lopettaa tämän tähän. Me katsotaan yksi puheenvuoro osallisuudesta, jossa liikutaan perusturvan ja niissä yhteisissä, mistä Sakari myös äsken puhui. Valtionkiertolainen on elokuva, jonka on käsikirjoittanut, näytelleet ja puvustaneet nuoret itse työttömien AY-jäsenten tukiyhdistyksen ja raha-automaattiyhdistyksen rahoittamassa Tatsia elämään -projektissa. Elokuva kertoo siitä, että yhteiskuntaan on joskus vaikea kotiutua. Tarinassa sekoittuu nuorten kokemukset ja yhteiskunnan näkemykset heistä. Elämä on taiteilua omien toiveiden ja muiden odotusten välillä. Myös byrokratian ja ennakkoluulojen. Elokuvan ohjannut ammattilainen totesi elokuvan jälkeen, että oivalsi näin, että ihmiset ovat perusolemukseltaan hyviä ja toimeliaita. Voimattomia tai aggressiivisia heistä tulee, kun yhteys muihin katoaa. Vähän niin kuin Sakarikin äsken tuossa todisti. Katsotaan nyt se elokuva. Herra Jaatinen, tajuutko sä työtä? Nyt mennään. Ota nämä tositteet, liitteet ja kaikki muutkin laput mukaan. Ja muistakin allekirjoittaa ne. Sä voit nyt nukkua, meillä on kiire. Mä oon mahdollisuus tulevaisuuteen. Nyt me laitetaan Ilmarin hommat kuntoon. Ja muistakin, että sitten kerran niistä ulkomaanmatkoista. Ja parempi, et käytä vaan käteistä tästä lähtien. Vähän yritystä tohon hommaan, hei. Ois mä ottaa eli? Mä tulin hakemaan sitä toimeentulotukea. Onks sun sovittua aikaa? Mä en tiedä. Ja mä et kerrokseen 4. Olkaa hyvä. Tossa olis noin paperit nyt täytettynä. Käsittääkseni teille on tehty aktivointisuunnitelma, josta olette pahasti jäljessä. Joo, siinä oli jotain pieniä tiedonkulkuongelmia, mutta kaikki on nyt ihan kunnossa. Niin kuin noista papereista näkyy. Nyt on ensisijaisen tärkeää, että otatte vastaan kaikki työvoimatoimiston tarjoamat työt. Sitä ennen maksamme teille toimeentulotukea. Sen jälkeen, kun saatte työmarkkinatukea, perimme ne teiltä takaisin. Nyt sinun on mentävä Kelaan laittamaan asumistukihakemuksesi vireille ja tuotava siitä tositteet tänne meille. Eihän se maailma sillä tavalla pyöri, että me ilman tositteita täällä maksetaan elämääsi. Mikä nykyajan nuorilla vaivaa? Makoilevat päivät siitä. Menisivät töihin. Halo? Joo, on mua hoidossa. Kyllä. Sori kutsukin, että mä en kerinnut vastaan. Mulla oli tiukka palaveri minusta. Rautaa pitää takaa, kun se on kuumaa ja sitä rastaa.
Niin. Aika nimittäin rahaa. Vähän illalla. Pusi. Missä oikein kuppasi? Et sä tajut, että maksaa ihan hitosti. Helvetin työtä. Mitä sä oikein yrität siinä? Ne ei taas antaa jotain. Ne ei ymmärrä mua olla. Mä oikeesti yritän koko ajan. Jätkähän ne on ihan maansa myyneen näkö. No, älä huoli. Nyt on kyytiin, niin me tarvitaan sulle bisse. Pitää mennä töihin. Täytyy olla onnellinen. Mä oon onnekas, että mulla ylipäätänsä on töitä. Etelä-Euroopassa mun ikäiset on onnekkaita, jos niillä on töitä. Mulla menee tosi hyvin. Sitä paitsi mä asun hyvässä valtiossa. Tää on 5 miljoonan lottovoittajan maa. Ja vaikka multa menisikin työt alta, niin ei mulle kovin pahasti kävisi. Mä oon ihan valmis osallistumaan näihin veronmaksutalkoisiin. Tää mahdollistaa mulle niin paljon. Mä oon vapaa. Mä oon vapaa rakentamaan oman tulevaisuuteni. Mulla on tosi paljon enemmän mahdollisuuksia kuin muilla. Mä oon tosi onnekas, että oon saanut syntyä Suomeen. Hei Sanna, sinne olisi just tullut uusi lasku. Vitsistä käydä purkamassa. Oletko syönyt mun proteiinirahkan? En tää oo syönyt. Et helvetti syö mun ruokia. Mitä tää läskiperse edes tarvii protskuun? Pidä vaan niitä hiilareita. Hei Sanna, roskat täytyis jonkun käydä heittämässä. Mut eiks Laura olis voinut? Eihän se tee nyt mitään. Okei, kiltisti ne roskat ja sen jälkeen vaan ihan hiljaa. Mä en tarvii töissä mitään vitun hippityykkareita. Hei Sanna, nyt on kuullut niin, että tiskit pitäis tiskata. Mä tein se ei. Entäs pyykit sitten? Jonkohan nekin pitäis hoitaa? Mä hoidin jo sulla. No, mutta mitä sä teit eilen? Sä oot nykyään työtöistä sattunut muistaa sitä. Kun kerran tulit kysyneeksi, aamulla leivoin porkkanasämpylöitä. Sitten Harri tuli kylään, käytiin pelaamaan vähän sulista. Sen jälkeen kävin vetämässä vanhuksille naurujoogaa, se on ihanaa. Sitten kotimatkalla kävin dyykkaamassa ja löysin vähän kraavilohta ja ainekset pestoon. Oletteko valmiina? Hei, mä synnyin valmiina. Sanna, mikä fiilis? Onnellinen. It's so time. Hyvää syntymäpäivää, iskä. Pienen keittiö, äiti silahtuu kovasti. Mitäs Ilmari? No monessa. Perheemme tulevaisuus. Mitäs tässä? Mä vaan kiirrätän se sun katään. Kiirrätä pitänyt Markonkaan messukeskuksen puolella. Mitä te vielä siinä seistu? Tulkaa sisälle. Sanna voi mennä auttaa äitiä keittiöön. Kavereilta. Oltiin syntymäpäivä kunniaksi sorsia ampumassa. Katsoin noitakin onnettomia, kun ei saa bensasaitoja kuntoon. Ei saa kyllä, saatana. Ajattelin ostaa uuden autonkin. No niin, hieno homma. Firmalla oli hyvä vuosi. On hyvä tase. Kassavirtaa riittää ja tulevaisuuden näkymät on erinomaiset.
kiitos. Kun mä 18-vuotiaana pääsin armeijasta ja mentiin heti suoraan duuniin, sit mä perustin firman ja sen jälkeen ollut enemmän duunia kuin ehtinyt tehdäkään. Jos te meinaatte pitää huolta itsestänne, tai saat jostain toisesta, tai hommata tämmösen talon, jossa on valkoinen aita, pitäkää kiinni työpaikasta. Sanna, miten sulla menee töissä? No, mä sain potkut, jos sua kiinnostaa. Mitä saatana sä nyt aiot? Ei potkuja saada, ne ansaitaan. Marja, minkälaisen tyttären sä oot meille oikein kasvattanut? Kato, ketä, mihinkä sossuun menee. Jokaisen pitää pystyä kannattelemaan ite itteensä. Oletteko istuneet kaupungin läppärisylissänne? Miettikö, miksi teette sitä? Oletko sinä ehkä työtön? Ei hätää, nyt on olemassa ongelmien ratkaisu. Minä olen Ilmari Aattinen, elämäntapavalmentaja, ja minulla on teille hyviä uutisia. Maansa myynnistä menestyäksi on uusi DVD-sarjani, joka pitää sisällään itsevalmennusohjelma. Tämä ohjelma takaa sinulle huippu-uran vuoden mittaisella ohjelmalla. Ohjelma on lanseerattu työvoimatoimiston, sosiaalivirastoon sekä tuki- ja turvakaudessa. Kiistattomien tutkimusten mukaan 99% DVD:n ostaneista ovat saaneet unelmien työpaikan. Siis 99%, mukaan lukien ihana työparini Lauraa. Se on vallan totta, Ilmari. Kun ensimmäistä kertaa kuulin tästä ohjelmasta, en uskonut sanaakaan. Mutta ryhdyttyäni mukaan ohjelmaan olin ällikällä lyöty. Opin siitä niin paljon hyviä vinkkejä työelämään, kuten esimerkiksi sen, että naisena sinun täytyy olla hyvän näköinen, antaa pommosi tytötellä sinua sekä yksinkertaisesti sinun täytyy tehdä enemmän töitä päästäksesi samalle palkkatasolle miesten kanssa. Se kaikki oli niin helppoa ymmärtää, kun lähdin mukaan Ilmarin tekemään suunnitelmaan. Aivan! Tämä DVD on muuttanut tuhansien ihmisten elämän. Ohjelmassa oppii, kuinka veroja kierretään ja rahaa pestään laillisesti, tai kuinka kouluttaudut itse insinööriksi. Tämän DVD:n mulla myös menet sieltä, mistä aita on matalin tai vaikka korkein. Aivan kuten itse haluat. Joten jos tilaat sen saman tien, säästät postikuluta sekä saat kaupan päälle vielä menestyjä avoimen perään. Eikä siinä vielä kaikki.